Moi! Tämä video on sinulle. Sinä opiskelet suomea. Minä puhun hitaasti. Minä käytän helppoja sanoja. Kuuntele ja yritä ymmärtää. Aloitetaan. Nyt on aamu. Minä herään. Minä herään kello 6. Minä herään kello 6. Minä nousen ylös. Minä menen vessaan. Minä pesen kädet. Minä pesen kasvot. Nyt minä olen keittiössä. Minä juon kahvia. Minä syön leipää. Minä syön aamiaista. Pidän kahvista. Pidätkö sinä kahvista? Nyt on päivää. Minä opiskelen suomea. Minä luen kirjaa. Minä kirjoitan. Minä kuuntelen suomea. Sinä kuuntelet suomea. Hyvä. Nyt minä olen ulkona. Minä kävelen. Minä menen kauppaan. Minä ostan maitoa. Ja minä ostan leipää. Nyt minä tulen kotiin. Minä olen kotona. Minä syön ruokaa. Minä juon vettä. Minä katson televisiota. Nyt on ilta. Minä olen väsynyt. Minä menen nukkumaan. Hyvää yötä. Sinä kuuntelit suomea. Sinä ymmärsit ehkä vähän. Se on hyvä. Huomenna opit lisää. Kiitos. Moi moi!